What's up with you, ho? Bitch, you smoking troll. Bet you know, bust like 44. When I spit that flow, cause we go hard. Morjesta vaan kaikille, se on HupsMap jälleen kerran täällä tekemässä jälkikommentaarua. Ja gameplaynä olisi tommonen PP90M1 Double Moabi Domessa. Ja tää eka Moabi, niin sen jälkeen mä vielä vedin siihen kanstriikkiin ja sen pituus oli 38. Ja sitten toinen Moabi, niin se oli todella nopea, tai omasta mielestä nopea, se oli 2 minuuttia 5 sekuntia. Ja se oli aika clutch just siihen pelin loppuun, ja silleen, ihan siihen pelin loppuun sain sen. Et siinä oli tosta gameplaystä ton verran tommosta kertomusta. Että toivottavasti tykkäätte siitä gameplaystä. Omasta mielestä se oli aika hyvä. Siinä oli taisi olla loppusta, että sitten jotkut 85 tappoa ja silleen. Tänään mä haluaisin kysellä teiltä tosta meikän striimailuista ja näistä hommista. Että meikä on nyt striimannut aika lailla melkein joka päivä, paitsi nyt on tullut taukoa, mutta niinku aika lailla melkein joka päivä, ja ainut peli, mihin tulee niinku kattoja, niin on MV3. Haluatteko te, että meikä striimaa pelkkää MV3:sta? Vai haluatteko te kans, että mä striimaan jotain muitakin pelejä, koska Pleikka 4:lla, niin mä oon striimaillu Battlefield Hardline, Last of Us, AV:ta, GTA-V:tä, Facecamin kanssa, eikä siellä niinku oo kattoja, niin mä ihmettelen sitä, että niinku, haluatteko te katsoa niitä striimejä vai haluatteko te katsoa pelkkiä MV3 ja BO2 striimejä, koska BO2 ja MV3, niissä on niinku mun mielestä niinku ainoat kerrat, että on ollut niinku porukkaa. Et silleen kunnolla, että onhan GTA-V:ssäkin toki ollut ja tälleen, mut niinku ei niin usein, niin paljon kuten MV3:ssa. Ja te kattojat, jotka käytte siellä usein ja tuutte kommentoimaan kaikkea mukavaa ja tämmöstä, niin se on tosi mun mielestä tosi hauskaa ja silleen mukavaa, että tuutte niinku sinne kattoo sitä striimiä ja niinku teitä niinku oikeesti kiinnostaa. Ja mä arvostan teitä, jotka olette tullut kattoo niitä striimejä, koska no joo, mä ymmärrän, ne ei ole mitään ihan niinku parhaasta silleen niinku ne striimit, tai niissä on niinku, niissä on musiikkia taustalla ja niissä ei oo kaikki hienoja logoja ja sun muita siinä, mutta siinä on kuitenkin se peli, mitä mä pelaan ja tälleen, että toivoisin, että tulisitte aina kattoo niitä. Ja mulla on melkein 1000 followeria siellä ja se on aika hyvin, että mitä siitä on melkein vuodessa saanut 1000 follaajaa. Et ei ole vielä 1000 follaajaa, mutta niinku on aika lailla sinne päin. Että jotain 950 on jo mennyt rikki. Että kiitos siitä todella paljon. Ja mä toivon, että te menette tämän videon myötä follaamaan loputkin meikän Twitchin. Että me saatais sinne mahdollisimman paljon followereja. Ja sitten siinä pitää laittaa silleen, että jos te haluatte sähköposti-ilmoituksen siitä, koska mä alan striimaan, niin siinä on silleen, että teidän pitää laittaa itse se, että haluatteko te sen vai ette. Ja silloin te tiedätte, että teille tulee puhelimeen, jos teillä on puhelimessa sähköpostisovellus, niin teille tulee puhelimeen sitten siitä, että meikä aloitti striimin ja tälleen. Mä en usko, että jos mä niinku arkipäivisin niin alan striimaa, niin mä en usko, että mä ilmoitan siitä mihinkään YouTubeen. Sen takia vaan, koska se ei saa niin paljon näyttökertoja, mitä sen pitäisi saada. Ja sitten käykää Facebookki tykkää, sinne tulee striimi-ilmoituksia. Ja silleen. Ei kai. Te olette ihan mahtavia te, jotka käytte katsoa meikä striimejä. Ja ei kai siinä
näistä meikä striimeistä varmaan enempää, että toivottavasti tykkäsitte kommentaarustakin ja käytte nyt follaamassa mun Twitchin. Ja tuutte kattoo mun striimejä, laittakaa kommenttia alas tonne kommenttiboksiin. Haluatteko te nähdä pelkkää MV3BO2 striimejä vai haluatteko te nähdä jotain muitakin striimipelejä? Tai tuutteko te kattoo, jos mä pelaan jotain muita pelejä? Olisi ihan mielenkiintoista tietää. Ja niin. Hei kai mulle varmaan sitten. Ja niin tosiaan, Pleikka nelosella, niin siellä ei ole valitettavasti MV3 ja BO2. Mutta siellä mä saan facecamin laitettua siihen, niin. Et en tiedä. No, mutta se oli HupsMoab. Nähdään ensi videossa. Jos saatais vielä 30 tykkäystä, niin on ihan mahtavaa. Moro!